السلام عليكم كثير من المسلمين. Ei sinne takaisin. Tultiin sieltä pois. Tilaan täällä toisella puolella. Mitä nopeammin päästä kierrät toisella puolella kuin. Ville meni hyvän kavennuksen. Pallo haltuu peli tänne, missä on tila.
Ei. Thank you.
Pelaa Arttu varhain. Yes, fellow, just now. Yes, Luka, nyt oli loistava. Erittäin hyvä. Noin pitäisi olla koko ajan. Noin lähden pelaajan. No, oli taas. Hyvä tuki sieltä.
Voisiko Tuomas mennä lähemmäs sinne omaa miestä? Missä sun mies on, Tuomas? Miten paniikkiin voi mennä? Suoraan veskarille tulossa. Olen Nygrena! Hyrvipu! Me ei saada sisään noin. Se on tosi nopea pelaaja enää. Joo, on tosi nopea. Siitä on aika nopeampi ihan varmasti. Se on muuten vaan niin vähän pelannut. Oh.
Joo, Otti Rebjö, että syö sen piinan jalasta. Hyvä vaihe.